Kuusa Ratio. Erkka Popissa. Saako haastatella sinua? Minä Marina Pousi Kuusaradiosta. Haastattelen rikosilandelia, taiteilijan nimi R.I.C. Mitä mieltä sijoitat Enka Pop-tapahtumassa? Odotatko innolla? Kyllä. Innolla odotan. Soitatko siellä missään bändissä? Mä tanssin. Minkälaista tanssia niin tanssitte? Katutanssi. No se on varmaan mielenkiintoista varmaan. Kyllä on. Minkälaista se katutanssi on, kun tanssi oikein on, kun minä en ole vielä siihen tutustunut? Se on semmos hip-hopin, rapin ja nykymusan tanssilaji. Se on... vielä niin silleen niinku ei sitä tunneta, mut ehkä joku päivä. Nähdäänkö sitä täälläkin? Kyllä, nähdään. Odotan innolla näkevän, mikä kanssa se on. Joo, kiitos. Joo, kiitos tästä haastattelusta. Radio Enka Popissa. Olen sinun prinsessani, täytin niin satunelmani, jos vain sinut saa.
ja sitten on niin. Kuussa on radio Erkkapopissa. Tämä on Kuuta radio ja minä olen Matti Backman. Haattaten äyteen Nikkiä. Mikä tämä on ollut etiintyä? No siis, vähän tuli lämmin. Että muuten mukava. Muuten tosi jees. Te käytkö mua keikalla? Siis joo, käyn yleensä, mutta nyt mä oon ollut aika lailla sellaisen vuoden verran melkein keikkatauolle, että niin kuin mä en oo nyt tehnyt ollenkaan, että keskittynyt vaan silleen, että uusia biisejä nauhoittanut ja tehnyt ja oottanut julkaisijaa, mutta että katsotaan nyt, että jos palaistais aktiiviseksi, niin jossain kohtaa. Kuussa Natti on hölkkä papissa. Ootko kouvolalainen? Joo, oon itse asiassa ihan Kouvolasta. Joo. Kerro urattati. Mä aloitin siis musan varmaan 13-14-vuotiaan ja sit aika lailla niinku itse oppinut ja itse niinku oikeastaan julkaissut ja sit mun niinku yritys on rekisteröitynyt siis niinku ihan levy-yhtiöksikin, niin mä pystyn julkaisemaan musiikkia sit missä haluan. Mutta nyt mä en oo vaan jaksanut, mä en oo pystynyt keskittyä oikeastaan siihen silleen, että mulla ei ole aikaa hoitaa sit promoa, niin sitten mä tavallaan oon etsinyt eri julkaisijoita niin kuin Warner Musicista ja Universalista lähtien. Et nyt Suomen musiikilta tuli viimeisin sinkku pihalle ja sitten video kuvattiin niin kuin viime syksyllä, niin se oli ihan niin kuin indie-julkaisu, eli mun oman yhtiön kautta, mutta siinä se aika lailla on. Kiitos haattattelutta. Kiitos. Joo. Sehän oli siellä. Kuusa ratio. Rekka popista. Ota tiukkaa. Ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa. Ota siikeri. Sä voit olla just niin. Ota tiukkaa. Ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa. Ota siikeri. Sä voit olla just niin. Mieti poika tarkkaa ennen kuin alat hyökkäämään, koska mä saan edelleen ne räppipäät nyökkäämään. Taskus tonnei, edelleen pimeet on miellä. Näytä, että yllätyt, kun meitsi droppas pommee. Tää on edelleen hallus, kun haltu otan game. Seurueessa on vieläkin kuumimpi, ei. Meininki tulee, se ei tarvi toista kerta kysy. Luulit, että lähdin, mut mä katson tason pysy. Liikutan massoi, laukutan kassoi. Biitti on niin dope, et se paskoautos passoi. Kyl mä jätkä, kun mä pidän mielen viileen. Pidän kuumin nauhas, mä niin siksi mun tilit silleen. Mesta on mun, ja mä pysyn tää. Rotat juokse kolo, kun ne kuuli Nikki Nikon back. Räävä sun edelleen, ei mulla oo mitään filteri. Vaik sun mieli tekis, poika, älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa, ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa. Ota siikeri, sä voit olla just niin. Ota tiukkaa, ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa, ota siikeri. Sä voit olla just niin. Voit hyppää mun kenkiin ja tuntee miten vihataa. Vannon et jos hyppät, niin et pääsis edes liikahtaa. Silloin kun osoitat mun sormel ja pädet, niin tsekkaa poika, onks itelläs puhtoset kädet. Äijii vituta, kun meitä haluun itte ämmät. Mä kyl ymmärrän se homeboy, mut kaikki meistä on näläs. Pysy oma sones, etten vaikutus noin luuveen. Ei tarvi kysy, mä oon huumit nää luudeen. Mä vaan pysy liikkeen, ylläpidän kuvioon. En enää pyri, vaan muut pyrki munka studioon. Ei flouta uuvu, sun läppät on jo kuultu. Mut se mikä koskee mua, niin se ikinä tuu muuttuu. Mä oon ku leijona mikissä. Räppit pidän tikis ja flow leveli on sikissä. Räävä sun edelle, ei mulla oo mitään filteri. Vaik sun mieli tekis, poika, älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa, ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa, ota siikeri. Sä voit olla just niin. Ota tiukkaa, ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa, ota siikeri. Sä voit olla just niin. Ota tiukkaa, ota siikeri. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukkaa, ota siikeri. Sä voit olla just niin. Ota
tiukka. Ota siikyy. Älä kiusa tiikeri. Ota tiukka. Ota siikeri. Sä voit olla... Niin, mitä tykkäsit LC:n ekin esityksestä? Oli ihan hauskaa. Entäs sinä? No aika rytmikäs oli Kouvolan oma poika. Mitä tykkäsit LC:nkin esityksestä? Se on ihan hyvä ja hyvä kun tämmöistä musiikkia on. Matti, mitä tykkäsit LC:nkin esityksestä? Ihan hyvä oli. Mitä tykkäsit LC:nkin esityksestä? Oli kuule hyvä. Kouvolan oma poika, nasta poika. Hienoa. Mitä tykkäsit LC:nkin esityksestä? Siellä on hyvää pappalana. Mitä tykkäsit LC:nkin esityksestä? Ihan hyvä. Oli tiukkaa. Oli rytmikäs. Kiitoksia. Se oli LC:nkin biisi. Älä kiusaa tiikeriä. Kuusaa radio Erkka Popissa.